Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Ei voisi toivoa enää upeampaa keliä. Pientä testin tynkää. Ystäväni ja ystävämme Arska. Joo joo. Miltäpäs näyttää? Minun mielestäni tämä näyttää kyllä aika herkulliselle. Testissä turkkilainen perhepizza Kemer. Listassa nimittäin oli eriteltynä tämä, tai olihan siinä muutama muukin pizza. Niin eriteltynä ihan, että turkkilaiset pizzat. Kyllähän ne kaikki nyt varmaan jollain muotoa turkkilaisia on, mutta anyway. Siinä oli listassa, että turkkilaiset pizzat. Ja tämä sisältää kebappia, sipulia, herkkusieniä, jalluja ja majoneesia. Ihan semmoset kuhtalaisen herkulliset täytteet on. Juu. Otetaan pienen pieni hetki siinä. Valmiiksi on näköjään viilelty sliceiksi. Ui. Joo. Kyllä, kiitos. Kyllä täytyy sanoa, että tässä on nimittäin pizza kohdillaan. Tässähän niin kuin ei ole minkäänlaista järjen hiveintäkään, kuinka hyvää voi olla turkkilainen perhepizza Kemer. Arvosanaksi ehdottomasti 5/5. Ei ole muuta mahdollisuutta. Erittäin hyvää pizza. Ja täytettä on kohtuullisesti. Täytyy ruveta vielä jokunen slice tässä napostelemaan. Sitten jättää iltapalaksikin vielä. En ihan kerralla kumminkaan ajatellut tätä perhepizzaa nykäistä naamioon. Mut 5/5. Turkkilaiselle perhepizza Kemerille. Jahas, sittenpäs päästään jännittämään Legacy of Dead -pelin bonusta. Tuleeko täältä yhtään mitään? Kuviona on kumminkin tommonen mukava amppelipää. Vai mikä tämä on? Premium-symboli anyway. Siitäpäs taas käytetään tulille free spinit. Ja nyt siihen kiitos 5 kappaletta noita amppelimiehiä. No, 2 edes. Missä on loput? Hyi, mikä alku! Hyh!
Mitähän ne viisi tuommoista muuten maksas? Onkohan se jotain... Onko se peräti tuhat? Ei se tuhata. Kriitrikkeri. Come on. Yes. Yes. Ja saadaan uusi symboli auki. Tuolla ylhäällä näkyy noi symbolit. Mikäs aukenee nyt? Tän K. Toi K itse asiassa ihan hyvä. Aika monesti tulee silleen 5 kappaletta koota, koska K ei ole premium-symboli. Ai että kun noi kaikki sais auki tuolta ylhäältä, mitä on noi kaikki kuviot, niin sit vois sanoa, että fyffee tulee. Ja ilmaiskierroksia totta kai niin kun luonnollisesti sitten lisää tulee koko ajan. Anna nyt kerran edes 5. Mieluiten nyt amppeliäjiä, mut kyllä 5 kootakin otetaan vastaan. Come on. No retriggerikin kyllä käy. Yes! Nyt sitten semmonen aivan ultimaattinen monsteripommi. 5000 X. Paljon en pyydä. Euron panoksella 5 000. Ei oo paljon pyydetty. Nyt. Come on. Come on. Olisiko tämä se bonus? Juurikin se. No, on sieltä jo kohta 100 tullut. Retriggereitä täyttä ruutua. Amppeliukkoa, kiitos. Herkkua, herkkua. Ai niin, se 4K:kin tuli. Oho, onne. Annapa retriggereitä. Et jätä tähän nyt vielä. Täyttä ruutua nyt jotakin. Ja retriggereitä ja kaikkea mahdollista mahan täydeltä. No on tämä nyt jo semmonen ihan ok. Eihän tämä mikään monsteri ole, mutta... Missä oli se 1K sieltä viimeisiltä riiviltä? No, taittaa se 200 € rikki mennä. Ehkä. Onpa vielä retriggeri. No niin, tällä pyörityksellä. Pum! Yli 200 X. I'll take it. Retriggeri vikalla. Ihan ok. Ei mikään ultimaattinen monsteripommi, mutta otetaan vastaan. Painako voitonmaksua vai pistetäänkö uhkapeli tuplataan kuitti? Eiköhän me voiton maksua paineta kumminkin. Ei ruveta hurjimaa. Mitäs täällä tapahtuu? Ei. Ei tapahdu mitään. Hyi. Siinä olisi ollut valmiina niin hyvästi noita vaihtoja, että... Ai. Mitäs nää tommosia plöröjä? Toveri, ystävä, siellä oikein luirauttele. Mistä kunnolla niitä vaildeja tulemaan? Jaha. Ja nyt semmoinen kunnon mälli.
Ei toi, ei kunnon mälli. Tuleehan siitä nyt voittuja joitain, mutta sitten tarvitaan tuonne oikeaan reunaan, kiitos. No toi on ihan hyvä. Toi on ihan, joo. Mutta ei tuli lisää wildia yhtään. Toi oli ihan ok, mutta sitten wildi viilta. Kiitos. Thank you, thank you. Ei kaivu tästä kyllä karkkaa. Ei, valitettavasti. Nyt olin väärässä. Kerrankin Gale oli väärässä, mutta ei sillä ole mitään. Eiku hetkinen, tuolla alhaalla, olisiko sillä ollut pinkiä? Ei sillä olisi ollut. Mä olisiko sillä ollut? Mitä mä oikein nyt tässä horisen? No, karka saatiin. Vaikkakin tämmöinen. Lämmittelykarka. Kerrankin olin väärässä. Olin nyt tämän pelin suhteen. Saatiin karka. Anteeksi. Parhaatkin erehtyvät joskus. No. Juu. Anna mennä vaan. Tuhoaminen sieltä vielä. Hyvä. Mut. Ei. Olenpa saanut pinkit tuolleen monta kertaa, että eka on tullut muutos ja sitten tuhoaminen. Ai että se on mahtavaa katsottavaa, kun tiedättekö. Pinkkejä on niin jumaleissa niistä tuossa. Mitkä niin kuin connectaa ja sit se alkaa tuhoamaan. Ja pärähtää sieltä tulla se rapiat 750 €. Nam nam nam. Ja se on vielä parempi, kun sieltä tulee tuplapingit. Rapiat 1 500 €. Euron panoksella. Nami nami. Puilta puilta. Anna mennä vaan. Semmonen. Oi oi kun oli. Siitä oli apua kyllä todella paljon. Ja tähän hyyty, kattokaa. NYT nyt. Näin. Olinhan minä oikeassakin. Ainakin nyt tänään kerran. Ja tää on aivan surkea. Kattokaa. Lyrps. Mistä se Gale ties? Mistä pukki tiesi? No, laitetaan spinnejä lisää. Katsotaan tämä spektaakkeli eka. Wild Wild, come on! Bujaa! Katsokaa tätä spektaakkelia. Tuota pinkkien määrää. Voi tuota pinkkien määrää. Nyt hyvä. Ei kolme, ei vaan riitä. Siellä on lisää wildia. Katsokaa. Oi, mitenkä upea. Tämä pitäisi olla ihan maaginen. Just. Oli. Todella maaginen. Oho. Näyttää taas hyvälle, mutta ei. Ei minnekään. Ei sitten, ei minnekään. Jälkeen, hyvä. No itse asiassa, onko toinen kerta, kun Gale on väärässä? Onko? Hyvi, kun pinkkejä olisi paljon. Ole hyvä. Ei tämmöstä, minkä takia? Kaivan nyt se hyvä, mutta eihän siellä. Joo, kiusaan nyt vähän vielä lisää. Ainoita pinkkejä tuossa ympärillä, kun olisi vähän enemmän ja ne konnektaisi. Kiusaa nyt vähän enemmän lisää vielä.
otetaanhan me nyt tietenkin nämä pelirahakarkatkin vastaan, mutta mieluummin tuossa olisi 800 euroa kuin 80 euroa tietenkin. Ai ai ai. Rise of Olympus, Olympus. Katsotaanpa saadaanko bonuspeliä. Sen tuli Wildi vielä. Hetkinen. No. Toi yksi jää ainakin. Eiku, vai ei, ja katsokaa. Sieltä vielä Mällykäinen. Ja bonus. Mitenkä minä nyt olen näiden pelien kanssa näin väärässä tänään? Tuli liian vähän kyllä tullut pelattua. Täytyy nyt pistää rullat pyörimään urakalla. Jumaleissa. Juu, ja sitten näistä, kun rupeaa valitsemaan, niin suosittelen aina, jos ja kun pelailette tämmöistä peliä, niin ottamaan tämän haadeksen. Siinä on suurin voittopotentiaali. Vaikka on niin kuin vähiten kierroksia, mutta voittopotentiaali on suurin. Mutta voihan se toki olla, että tämäkään ei maksa mitään. Mutta niin kuin se potentiaali on ainakin kaikista isoin. Sepä oli oikein mieltä lämmittävä ensimmäinen kierros. Ei kyllä toinenkaan vielä kovin riemun kiljahduksia aiheuta. Riitrikkereitä kiitos. Ukkoja. Ei. No täys rulla kun rivii tuosta. Se kun olisi uko olisi muuttanut, niin sillä olisi tullut riitrikkeri. No sieltä ja katso. No. Nyt. No niin. Nyt aletaan puhumaan samaa kieltä tämän pelin kanssa. Nyt alkaa ruveta olemaan niinku semmonen. Juu. Yhteinen näkemys meillä tämän pelin kanssa. Äläpä hyydy vielä. Riitrikkereitä lisää, kiitos. Toi ei vaan riitä. Ei. Älä nyt hyydy vielä. Nyt riitrikkeri sieltä. Pam. Kato. Hei. Riittää. Jes. Kyllä. Viimeinen spinni pelasti ja Galen maagiset pyynnöt. Ja tuleeko taas riitrikkeri? Mitäs tämä tämmönen nyt on? Rise of Olympus taitaa olla liekeissä. Et kai sinä ole niin kuin liekeissä kenties. Ai, siinä olisi ollut paikka, kun olisi noin yhdet, mitkä noin vaihtanut. Viimeinen kuin 12, minä aivan kettäkään sanonut. Olen ekstaasissa. No sieltä täysi rivi hyvää. No onhan tää nyt kovaa bonaari tästä pelistä. Todellakin. Tää on kovaa bonaari tästä. On. Kova on bonus.
teepä samat nytten. Ritrikkeri vikalla. Tulee. No ei tää nyt tule. Eihän minä valita. Tästä pelistä, tää on ihan oikeesti Rise of Olympus tästä pelistä, niin tää on kova ponari. Harvoin saa tota sanotaan 300x yli. Mutta tästä mulla taitaa enaari olla jotain, olisiko 500x. Tää on hyvä bonus. Erittäin hyvä bonus tästä pelistä. Ja paljonko meillä on saldo? Hetkinen. 240, 592,95 € tuleeko? Tuli! Kalen matikka vaan pelaa. Ei ole unohtunut. No niin. Näin ne on. Vieläkin tulee aika paljon sitä palautetta, että näinköhän se Kale siellä ihan oikealla rahalla pelailee vai onko se jotain leikkirahaa. Niin minäpä nyt tästä nostan vaikka tuon 500 poikkeen ja jätän vielä 92,95 € pelattamata. Katsotaan nyt. No niin, siinäpä olisi 500 € nostossa. En vielä ole nostanut, mutta nostan NYT siitä, kun minä painan tuota nosta rahaa, niin sitten lähtee 5 hunttia kotiutukseen. Kas noin. Ja kohta se on hyväksytty. Siinä ei montaa minuuttia mene. Ja täällä on sitten pelattavaksi jätettyä rahaa 92,95 €. Toivottavasti tämä taas kerran hieman selvensi ja valoi teihin uskoa epäilijät, että kyllä se Gale täällä ihan oikeilla euroilla pelailee, eikä hiustupoilla, eikä kaarnanpalasilla.